Valitaan luo vektoreita valikosta jäljennä bittikartta. Jäljennöksen tyyppejä on kahdenlaisia. On tämmöinen, jota voi käyttää värikuviin, mutta miksei myös mustavalkokuviin, jos pysytään sävy kerrallaan valitsemaan tuolta bittikarttakuvasta vektoroitavat sävyt. Ja tässä voi valita, että millä värillä se näyttää täällä esikatselukuvassa sitten nämä vektoroitavat sävyt. Ja valitaan tietty määrä sävyjä, ja kun alkaa näyttää siltä, että kaikki ne alueet, jotka haluaa valittavan siihen vektoroitavaan kuvaan, niin klikataan esikatselua, jolloin se näyttää, että minkälaiset rajat piirtyy sitten vektoreina. Ja jos ollaan tyytyväisiä, niin valitaan, että käytä. Toinen vaihtoehto on käyttää tällaista mustavalkovaihtoehtoa, ja tässä tämä värien lukumäärä tai raja-arvot saadaan tämmöisellä liukuvasti siirrettyä. Täällä ei voi siis yksittäistä sävyä kerrallaan poimia, vaan kone laskee aina tietyn tummuusasteen mukaan sitten sen valittavat alueet. Ja taas esikatselulla voidaan katsoa, että milloin alkaa näyttämään hyvältä. Sitten voi kulmasovituksen valita, eli haluaako siten, että kaikki terävät kulmat otetaan mahdollisimman tarkasti, vai siten, että se antaa mahdollisimman niin kuin pyöreästi tekeen, eli ei liian tarkkaan ota yksityiskohtia sieltä. Useimmiten, varsinkin jos halutaan tällaisesta vähän epämääräisestä kuvasta ottaa muodostaa tämä vektorikuva, niin kannattaa laittaa tänne löysään päähän se sovitus, niin tulee siistimmän näköinen kuva. Sitten on kohinasuodatin. Tällä voidaan määrittää se, että minkä kokoiset alueet tuolta poistetaan tuolta kuvasta. Että jos on 10 pikseliä tai pienempi, niin se poistaa ne läntit muodostettavasta vektorikuvasta. Ja jos laitetaan tänne, että yksi pikseli on se raja-arvo, niin huomataan, että tänne muodostuu hurjan paljon tällaista ryyhkää. Tässä tapauksessa tuo 10 pikseliä on oikein hyvä. Ja kun ollaan tyytyväisiä, niin valitaan, että käytä. Toinen vaihtoehto tälle vektorikuvan muodostamiselle bittikarttakuvan perusteella on se aiemmin näytetty piirto-ominaisuus, jossa vapaalla kädellä pystytään jäljittämään noita ääriviivoja. Mutta tapoja on monia ja tapauskohtaisesti sitten voi itse valita, millä tavalla haluaa sen vektorikuvan luoda. Ja tämän jälkeen sitten solmunmuokkaustyökaluilla ja pyöristyksillä ja muilla saadaan sitten tästä viimeisteltyä semmoinen salonkikelpoinen vaahteran lehti, että kelpaa kanadalaisillekin. Kun vektorikuva on luotu, voi bittikarttakuvan poistaa tältä taustalta.